Onks Jonna? Ei ku Eerin. Ai Eerin? Joo. Juhavat Tolvanen, terve. Terve. Kuule. Mä kuuntelin tuossa äsken teidän semmoista yhtä kappaletta, kun seksi vie ja taksi tuo. Niin. Ja tota no niin, mä kiinnitin siinä biisissä huomiota yhteen epäkohtaan. Arvaat kyllä varmasti, mistä on nyt kysymys. Arvaat. Ei kyllä millään voi arvata, että mikähän se voisi. Et arvaa. No sit mun täytyy varmaan kertoa. No kerro ihmeesi. Kuule. Sä laulat siinä, tai te laulatte siinä Jonnan kanssa, että seksi vie ja taksi tuo. Ja sitten, joo, että siideri mua kuljettaa. Joo, ihanen siideri mua liikuttaa. Nyt joudut kuule selittämään mulle, että miten se on mahdollista. Mä nimittäin testasin just äsken. No sä sanot, niin. Ihan noin, mutta se siideri mua... Pidin tossa siideripulloa pitkään kuule kädessä, enkä kulkenut en mihinkään. No se on vähän niinku semmonen niin. Metafora, että... Ei siideri voi ketään kuljettaa mihinkään. No ei voi, ei voi. Siideri, eihän se, ei. Eihän se... Mutta tässä on... Ei oo teidän sanat. Ei. Kene? Never heard. Just. Mut kuule, tehdään nyt näin. Että jatkossa skarppaatte pikkusen tota noin, niin, tai sano sille kaverille, joka niin sanoo täkin, että skarppaa. No, Mä jätän tän asian nyt tällä kertaa tähän. Joo. Lähetätte mulle pari lättyä ja sitten kiertuepaidan ja nimmareilla ja sitten pikkuhousut nimmareilla. Niin mä jätän tän asian nyt sitten tähän toistaiseksi. No pitäis minä olla pestit vai ihan niinku... Oho! Aika terävä huomio sulta, Eerin. Joo, pesemättömät tietenkin mieluummin. Aha, joo. No, tulee sitten. Hyvä juttu. Sano Jonnalle terkkuja. Mä sanon. Kiva. Hei hei!